Tervetuloa kaikki katsomaan videoita just nyt siellä ruutuinen puolella. Mä en oo vähän aikaa välttänyt mitään storytimea ja mä nyt ajattelin kertoa teille tämmösen tapahtuman mun elämässäni, jossa mä näin ihmisen kuolevan mun silmien edessä. Tähän alkuun pitää huomioida se, että mä olin silloin ehkä joku kolmosluokkalainen ja silloin sitä puhelinta pidettiin aina repun pohjalla, että se ei vaan menisi mitenkään hukkaan, sille ei vaikka kävisi mitään ja sitten aina kun sä tarvit sitä, niin sä voit soittaa sun vanhemmille, se on aina tiedossa missä se on, eikä sä voit soittaa vaikka, että mulla tulee kaveri kylään, voiko me mennä kaverille kylään, milloin mennään vaikka reeneihin, milloin ruokaa, milloin tuutte kämpille ja tämmöistä perus pieniä soittoja tehdään, että ei ole semmonen mitä nykyään, että puhelin on aina mukana. Me oltiin mun äidin kanssa lähdössä mun sukulaisille kylään, koska me joutu käydä siellä vähän aikaa ja päätettiin, että nyt käydään, koska on semmonen kesäinen päivä tulossa, jotenka miksi ei käytäisi vaikka sukulaisten luona, kun ei pitkään käyty kesäisenä päivänä siellä, niin voitais käydä vaikka hakemassa herkkuja ja tällaista, niin me päätettiin toteuttaa tämä suunnitelma. Ja se oli hyvän kuuloinen alkuun. Mä pyysin mun äidiltä, että saisinko mä mennä vaikka etupenkille sille reissulle, koska mä harvoin pienempänä siihen ikäisenä sain istua etupenkillä, koska se piettiin niin vaarallisena, että sä loukkaannut siinä, koska sä oot niin pieni ja kun tulee se airback, niin sulle käy huonosti. Ja mä sain luvan istua etupenkillä ja se on mun mielestä mahtavaa, että nyt vihdoinkin mä saan istua etupenkillä ihan koko matkan ja tämmöstä, niin sitä ei osais hypettää sitä niin pienenä jo. Ja meidän pihalta lähimmälle kaupalle on semmonen 500 metriä ja me lähdettiin sitä menemään siellä kauppaan ihan normaalilla tavalla, ei ole odotettu yhtään mitään sen kummosempaa käyvän sen koko matkan aikana. Kun me pysäköitiin auto, niin mun äiti sanoi, että mä en saa poistua autosta mistään syystä, mun pitää olla autossa koko ajan. Että vaikka mitä tahansa kävisi, niin mun pitää olla täällä. Mä en saa lähteä vaikka autotielle, mä en saa lähteä mihinkään vaikka kioskille tai mihinkään muualle, ellei mä halua lähteä kauppaan mukaan. Ja mä päätin, että mä jään ennemmin istumaan autoon. Ja mulla ei niin hyvä näkyvyys sillä hetkellä siitä yleisesti paikasta. Mä näkin koko ajan jotakin ihmisen liikkuvan, näkin lemmikkejä, mä näkin autoja ja vähän kaikkea. Semmoinen, että pitkästä aikaa oli semmoinen mukava olla autossa istumassa ja kun vielä kerran sai etupenkillä istua, niin se oli mahtavaa. Siellä mun edessä näkyi tasan tarkkaan kioski, sitten aulabaari, vanha kansakoulu ja sitten yksi toinen kioski siellä kansakoulun takana. Niin mä niitä vaan katsoin, että minkälaisia ihmisiä sieltä tulee. Ja mä huomasin, että sieltä mun oikealta puolelta lähti polkupyörällä vanha papparainen ajamaan. Mä aloin seuraa sitä papparaista sen takia, koska sen ajaminen oli jotenkin semmoista hukassa olemista. Ei tiennyt yhtään mihin se on menossa. Se kierteli koko ajan sitä paikkaa ympäri ja etsimässä jotakin paikkaa mihin mennä piiloon tai se olisi niin hukassa ollut. Huomioidaan, että se tuli aulabaarin läheltä, niin mä en voi tietää, voi olla, että se olisi siellä aikaisemmin käynyt ja kierrellyt jotakin, että se olisi humalassa ajamassa polkupyörällä. Se on todennäköisin syy, mitä mä epäilen. Ja se vaan kierteli siinä meidän auton vieressä ja koko ajan siinä lähettyvillä pyöri, että mä näin sen koko ajan, mihin se oli menossa. Ja sitten menee siihen kansakoulun pihalle, koska se kansakoulun piha on hyvin pieni, että se ei ole semmoista mitä peruskoulujen pihat on. Se on todella pieni, johon mahtuu semmonen 50 ihmistä seisomaan sinne pihalle ihan tolkuttoman hyvin. Et siinä on semmoinen hyvin pieni tila olla välitunteen mukaan ennen vanhaan pietty. Ja kun se papparainen oli siinä kyseisellä kansakoulun pihalla istumassa, jotakin vaan katteli aurinkoa ja tällä, niin mä vieläkin seurasin, että jotenkin tämän ihmisen käytös on jotenkin niin hukassa oleva, että mun on pakko nähdä mihin se menee tästä. Niin mä istuin siinä ihan rauhassa odottaen, että mitä se seuraavaksi tekee. Eli papparainen oli ajamassa portaita alas mua kohti. Se ei todellakaan ymmärtänyt siinä niitä portaita, jotenka se lensi ne portaat alas. Ja mä oikeesti säikäin, että nyt kävi jotakin todella vakavaa. Kun mä siellä jonkin aikaa mietin, että mitä mä voisin tehdä, niin mä en saanut mitään mieleen, mitä mä voisin. Ja mä huomasin, että sieltä oli pikkuhiljaa alkoi tulemaan ihmisiä sitä kyseistä loukkaantunutta vanhusta kohti. Ja ne alkoi auttamaan sitä, alkoi tekohengitystä antamaan sille. Mä huomasin, että sen ihmisen pää oli aivan veressä, siis se oli aivan veressä ja koko maakin missä se oli, sen kalloalue oli aivan verta täynnä. Ja se oli jotenkin semmonen tilanne, että mä jollakin tavalla jäin shokkiin. Mun äiti tuli kaupassa siinä vähän ajan päästä ja mä sanoin, että tuolla on toi mies loukkaantunut, häntä pitäisi auttaa. Mutta kun näitä sanoo, että siinä on niin paljon ihmisiä, että turhaan me mennään siihen sekaantumaan, että odotetaan tässä nyt vähän aikaa, että miten siinä käy. Ja sitten tuli ambulanssi ja poliisia tuli kyselemään ihmisiltä. Ja sitten siinä vaiheessa me lähdettiin pois, koska me oletettiin, että se on nyt ihan fine. Ja me lähdettiin. Mä sain jotenkin niin hirveän olon siitä, että kun mä en voinut auttaa. Että siis se sanottiin, että hän kuoli ymmärtääkseni johonkin aivotärähykseen tai joku tämmönen isomman sortin aivoihin koostunut isku tuli siinä kaatumisen aikana, koska hänellä ei ollut kypärää,
niin se loukkaantui siinä. Se jotenkin vaan niin painaa mua sillä määrin, että mä olisin voinut ehkä koittaa jotakin tehdä, vaikka se todennäköisesti kuoli saman tien, kun se löi pään. Mulla tuli ihan oikein sellainen kamala olo siitä, että mä vielä nykypäivänäkin mietin, että miksi mä en tehnyt mitään, miksi mä en voinut ottaa puhelinta mukaan, miksi mä en saanut nousta autosta ja siis auttaa, mutta se olisi ollut todennäköisesti ihan turhaa. Toivottavasti tykkäsitte videosta, painakaa se tykkää näppäintä, kommentoikaa jotakin alas ja muistakaa tilata kanava ja jakakaa kavereillenne kanavan sanomaa. Käy katsomassa mun sosiaaliset mediat ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa, joka tulee ensi viikolla kello 4 aikaan. Se on ensi viikon videon. Morjens!